Sininen laituri kavenna! Näin, se voit käyttää suoraan sen puolen. Samu leveämmälle pikkusen. Kato missä se viiva on, Samu leveämmälle. Kato missä viiva on, siinä. Missä vastustaja? Älä pakota. Loistavaa, hyvä valinta. Keskikentät, katsokaa ettette oo samalla kaistalla. Lauri, siihen pitää mennä nyt. Tää on sun puolustamista. Onni. Keskikentät, katso ettette oo samalla kaistalla kaverin kanssa. Tukialle. Se on se, mitä mä kävin läpi. Se on ihan tarpeeksi tässä on. Siinä on ihan tarpeen. Mä oikeastaan käyn muuta edes läpi, se että ne oma kaista. Tossa noin. Katso sinipaitaseen, jokaisen sinipaitaseen kiinni. Hyvä puhe oli jätkät, ota lisää hei. Samu, ota riittävän läheltä se hyökkääjä, ettei sinne pääse. Muista, älä tässä tilanteessa panikoi, kuljettamalla pois. Näin just. Ja ota rauha, hyvä. Jes Kassu. Nopeesti Onni. Nopeemmin hei. Ota. Hyvä. Kasper, tien sivuun. Mennä Piko, Muista alaspäin nyt. pelattavaksi, Alaspäin antaa nyt tuen. Piko. Rasmus muista leveyteen pelattavana. Lähelle Piko. Sieltä on kiva tehdä. Oho, se jonka kiertsi. Jätkät. Hyvä oli. Muista Piko nopeasti lähelle noin tilanteissa. Estä toi laukaus, estä syöttö. Piko, leveys. Samu peliasento niin, että näet koko kenttä. Ykkönen sivuttain. Kasper, vähän aikaisemmin vielä noin reagoit tohon noin, kun tulee tuolta topparin näin. Siellä sai Vesa sun pitää, tai Vesa reagoi siihen. Seuraa. Jes. Missä on vaarallinen alue, Sininen? Samaan tasoon, ei mitään on niin. Nopee hei. Nopea kiertö, se on just näin. Noihin vauhtiin Kasper, aina. Noihin siihen vauhtiin pelattava. aina. No mennä Piko vaan. Ja Osmo, anna tuki taas siihen, että sulle voi kans pelaa. Kasper, Vesa, kattokaa, te ootte aika lähekkäin. Tarjo liikkeellä heittäjälle ja älä seisoksissa. Hyvä, nyt oltiin oikealla paikalla, hyvä Vesa. Tää pystyy Sininen seuraava meidän. Keskikentät muistakaa samalla kaistalla. Emilia, älä mene samalle kaistalle toisen keskikentän kanssa. Nyt Uutti ja Emil, ei samalla kaistalla, nyt pitää miettiä. Katso missä kaveri on. Osmo, uutta vaan hei, ideahan oli hyvä. Jatka vaan. Osmo ottaa sieltä hyökkääjän.
Loistavaa! Tuki alle! Näin, hyvä. Ja koko keskassu. Joel, lähempänä. Anna tuki Davidalle! Rase, katso sivulle. Tarkkaalle sivulle, missä se äijä on. Ja äskeisesti sun pitää olla kontrollissa se. Samu ketää keskemmältä! Vielä Rasmus. Euro boksissa äijä. Ever, Eetu, tulla tänne päin jo. Keltainen, kenellä David, hei, come on! Joo, hyvä. Pitää olla selkeä. Ennen kuin se pallo lähtee sieltä. Jätkät, sitten vaitaa pois, alkaa olla aika kohta tehdä vaihtoja, niin aletaan täältä. Siinä on hyvä Piko, ei yhtä leveämmälle enää. Mutta pikkusen alaspäin Piko. Siitä näin. Vielä. Emil ja Nuutti puistakaa. Ja toista Jesosmo. Keskusta Käyttää tukkoon. laitturi. Oikein hyvä keltainen. Iso vaarallinen alue sininen. Tarjo Elmeri. Pikku Elmeri. Tahti, ota. Vielä saat Osmo hyvää. Luoti, hyvä taistelu! Joelille tuki hei. Rasku, siinä pitää olla mukana hei. Vielä vaan. Näin Lauri, ei tarvi mennä sinne maalivahtiin kohti. Pieni Rasmus. Nyt on. Selitä hei Rasmus. Pakit, katsokaa missä on se ylin vastustaja sen tasolta. Me halutaan päästä Laurista ohi. Hei, tulkaa tänne, Lauri meni KK-boksille. Tänne Mä pystyy sininen. Nyt pitää ruveta yrittää lisää. Tulkaa tähän näin, hei. Tähän näin. Valkoiselta, keltaiselle, pakita valkoiselle ja sitten keltaiselle. Hyvä, mene. Pakita Eri kaistoille Nuutti ja Emil. keltaiselle. Eri kaistoille Nuutti ja Emil. Jaksa Lauri. Tehdään vielä toinen tällainen ja sitten menette kentälle. Hyvä, ja mene. Täysin, hyvä. Hyvä. Siis tänne näin, niin vaihdetaan. Mukaan siihen niin. Älä jää katsomaan, älä tyydy. Oli Elmeri hyvä liike tukea alhaalle. Ei tullut nyt, mutta oli hyvä. Jätä edelleen. Meillä on pallo. Kassu, reagoi vielä Pallo siihen. keskelle. Odota! Ahti, Miksu ja Nuutti! Keskikentän kaistelut koko ajan ihan liikaa. Hyvä Lasse. Ja sitten jos toinen menee toiselle kanssa, vaihdetaan puolta. Kundit, takki päälle. Otatte vähän juotavaa kohta. Teillä tulee 7 minuutin huili nyt. Roppaa eteen vaan, ei mene läpi. Ihan lopussa niin tälle puolelle vaihto voisi. Joo. Se tulee välillä. Muista, jos ei päästä eteenpäin, niin pitää olla tuki alla. Toppari. Irrota jo. Onni, tuu vaan. Elias kavenna! Irrota. Nopea vaan se. Toinen puoli.
puoli, nopea toinen puoli. Kavenna Elias! Kassu, anna tuki sinne nyt, juokset siinä keskelle. Mieti minä siellä voit antaa tuen, hei. Nopea on niin irrota ja sit pääsee eteneen. Elias lähemmäs Emilia ja Davidia! Näin, me päästään nyt eteenpäin. Pääsitkö eteneen? Tee 2-1 vaikka tänne, näin. On vielä, anna tuki vielä. Hyvä Vesa, hyvä liike, just näin. On valmiin reagoimaan Osmo siihen. Keskelle, tappeamalle toppari! Koko alemmat, Jesa! David pakkina, niin Eetu. David, mikä? Kentälle. David, mikä pelipaikka? Vesa, Kassu, voidaanko teidän kautta? Hei, Evertille tuki! Aika hyvin vastustaja haistui tuossa siellä Toki Emilia. Emilia Lauri eri kaistoille! Tarjo taas keltainen liikkeellä. Oti vaan seisoksissa, hei. Muista! Toi pelataanko kilvaa vai pelataanko haasteessa? Niin, mutta sama sääntö se on boksin paikka. Eikö kilpa pelaa? Ei jälkeen. Se tulee vasta 11 ja 11 puolella. Sama homma, hei. Mistä Osmo, jes. Nyt näin. Kassu, voitko edetä Elmeri? Kyllä. Joo, on. Mikä oli tärkeää, kun me halutaan päästä ylös. Loistavasti puolustettu Kiko. Millä lailla pitäisi pitää olla siellä Emilia Lauri eri kaistoille. Ennakoi siihen. Tarjo Emil siitä. Osmo, tuva tänne päin. Kassu pitää ottaa sieltä keskikentältä. Pele on rohkeasti korkeammalle, jos oot kärki. Eetu, hei vauhdilla! Se menee terävästi siihen äijään. Evert, anna prässi tähän näin. Nyt se on 2-2. Lähemmäs! Pele, mistä nyt? Pele syvyyteen! Rauhas vaan. Ei tarvi koko ajan läpi syökstöä, hei. Pidetään palloa hallun väliin. Koko. Jes, Kassu! Jes! Aika nätti. Hieno Evert. Nyt ei ainakaan voi laittaa päätä kainaloon, eli niin. Nyt meidän pitää vaan kaivaa uudelleen. Kyllä vaan tahmeeta, mutta hei, ihan varmasti tulee hyvä. Kyllähän niitä sovittuja asioita. Hyvä ratkaisu David. Tarjo keskikenttä. Emil. Tarjo. Siellä on 2 keskikenttää tukemassa. Loistava Onni! Näin Onni! Kassu, anna siihen sivulle. Kuka menee lähelle? Loistava Kiko! Ei mitään etu, hyvä oli. Pele ihan rohkeasti korkealta. Okei, nyt Kiko pelasi ihan hyvin, mutta kyllä kyllä tulee niin tilanne. Kiko, leveys. Kiko, ota leveys. Vastustajan tasalle, Kiko.
Mene vaan! Ei se pysty, joo. Mene! Päivä. Tarjoamaan vastustarja. Mene. Noin. Ja sitten mihin liikkeet tuu? Okei, jos Elmeri jossain meni tästä liikesyvyyteen. Ketä Elmeri ota? Katsoonko löydät? Voitko ottaa löydät pois siitä noin? Kuka menee lähelle? Kestä toi syöttö, mene lähelle nopeasti! Hyvä Osmo, hyvä. Yksi mene lähelle! Mene lähelle! Kuka menee lähelle nyt? Kala pitää vielä. Kala pitää. Kuka menee lähelle? Kerta vasen väliin. Hyvä. Vasemmalla välillä. Ja hyvä Vesa, ja hyvä. Poikki. Hyvä oli Osmo. Ja leveä etu. Jees, loistava Elmeri.